Mä oon Paavolan Essi, opiskelen agrologiksi Ilmajoella. Nyt alkaa 4. vuosi syksyllä ja aikaisemmin olen opiskellut Seamkissa restonomiksi. No mä valmistuin restonomiksi ja sitten mä ajattelin, että mä haluan täydentää sitä mun osaamista, niin ajattelin, että toi agrologikoulutus voisi olla sellainen hyvä täydennyspaketti siihen. Mä oon suuntautunut liiketalouden puolelle, eli opiskellut maatalousyrityksen liiketoimintaa ja johtamista. Mä oon Aarehulla harjoittelussa, siellä Aarehun myymälässä. Käsitellään rehutilauksia, tarviketilauksia ja sitten tietysti myymälän asiakaspalvelu kuuluu olennaisesti siihen mukaan. No, agrologin työnkuvahan on tosi monipuolinen, erilaisia neuvontatöitä liiketalouden puolella, kasvinviljelypuolella ja tietysti kotieläinten parissa. Sitten vakuutusyhtiöt, pankit, kaikki sellaiset työllistää agrologeja. Ja tulevaisuudessa varmasti, kun tämä maatalouden toimintaympäristö muuttuu, niin muuttuu sitten myös osaltaan tämä agrologin työnkuva ja työmahdollisuudet laajenee. Tulevaisuudessa varmaankin itse haluaisin tehdä jotain neuvontatöitä, asiakaspalvelua ja sitten oman kasvinviljelytilan viljeleminen on yksi ajatus.